Ensimmäisessä SVS-kisassa mä olin hieman haistelemassa ilmapiiriä, että minkälaisesta kisasta on kyse, ja sitten sen jälkeen mä kutsuin Robertin tähän projektiin myöskin mukaan, ja me käytiin nyt vähän treenailemaan ennen tätä seuraavaa koitosta, ja katsotaankin seuraavaksi, että minkälaisia ajatuksia meillä oli ennen Skabaa ja miten siinä Skabassa sitten loppuviimein kävi. Robert Koistinen, se olisi kisapäivä tänään. Niin olisi ollut. Me ollaan nyt kaikin voimin treenattu tässä viikon verran, että pärjätään tuolla kisoissa. Niin... Vähän liikaakin. Mä vedin itteni eilen vähän ylikuntoon. Mä tulin tänne harjoittelemaan ja sitten mä laitoin sen lisäpenkin. Nyt mä sain kuulla, että niitä on kahta eri kokoa todennäköisesti. Mä laitoin ehkä sen liian pienen. Joo. Ja vähän sattui tuolla kun mä ajoin, mutta en mä nyt huomannut sillä lailla, että se nyt olisi mitenkään hirveän paha ollut, mutta sitten illalla rupesi särkeä kylkään hirveästi. Ja mulla on täällä nyt aikamoiset mustelmat, niin mä ajattelin, että mä siirrän 2 viikolla mun ajot eteenpäin, niin sit on kivempi ajaa. Kapsikam! Joo. Oot sä ennen kuullut tämmösiä selityksiä, Juhan? No, siis oon mä kaikkia selityksiä kuullut, mutta mun mielestä niinku kokenut kilpa-autoilija, kartin kuljettaja, että kyllä tää haiskahtaa mun mielestä, se on vähän palaneen kärryy. Että mä lähden nyt edustaa meidän senioritiimiä tässä yksikseni, niin mä kannustan sua kyllä. Joo, se on hyvä, että on manageri aina messissä, mutta kuuntele tätä selitystä, tai ylipäätänsä, että me spekuloidaan nyt, että mitä tässä niin ollaan opittu, niin se, mitä on havaittu, niin renkaat aika kovat. Mä koitan saada vähän niin kuin lämpöä heti alkuun niihin renkaisiin. Joo. Tää ne pahimmat mutkat, mitä ainakin itsellään oli tuon ylämään jälkeen 2 vasuria. Niin miten sä niin näkisit, että miten sinne pitää ampua? Pitääkö se oikeasti se koko setti saada niin kaasupohjassa vedetty? Kyllä sitä absoluuttisesti nopeinta kierrosaikaa, niin kaasu on pohjassa molemmissa. Mutta niin kauan kun sun renkaat ei ole täysin toimintaikkunassa, niin pikku nosto ei syö sut paljon vauhtia, tekee toistettavuudesta helpompaa. Ja ainakin semmonen juttu, mitä mä itse käytän, jos puhutaan niinku ylämäkeen menemisestä, että mennään sinne lipan päälle, käännetään nopeasti vasemmalle. Pikku nosto ennen sitä, kun se keventää, niin jeesaa aika paljon alussa. Joo. Sitten kun sä menet sinne bankingiin, eli sinne kallistettuun kurviin, niin pikku nosto siellä, ei kukaan näe sitä, pysyy linja hyvänä ja aina tiukkaan. Sitten kun sä voit vähän kokeilla, että tuntuu, että ajat paranee, niin laskee sen kaasu pohjassa läpi. Et se kehittyy se rengas koko ajan paremmaksi ja paremmaksi. Kun mä osaan lukea sitä. Mä pohdin eilen sitä, että toi pikku nosto on varmaan hyvä, mutta kumpi on parempi, pikku nosto vai sitoo vähän vasemmalla? Mä tykkään pikku